Eli tällä videolla joo, mä esittelen teille vähän tästä meidän hyrjäkaapista muutama osan, mitä me ollaan tässä jaksoaikan tehty. Eli tässä me nähdään nyt välihylly. Tää oli lähestulkoon ensimmäisiä osia, mitä tähän tehtiin. Tää on tehty sheet metal puolella tuossa Creossa. Sitten mä näytän teille tästä ton kuvan, mikä on tehty kans tästä. Tässä on tärkeimpi on tää päämitat, mitkä näkyy. Eli täältä päämitat tähän kuvaan, sitten näiden magneettien mitat pitäisi näkyä, ainevahvuus ja sitten näiden taitosten pituus. Ja sitten täällä näkyy apumitta, mikä ei ole niin tärkeellinen tälle. Eli sitten on flat state, joka helpottaa tätä kuvan lukemista. Mutta tässä tapauksessa nämä kaikki tulee vesileikkauksesta nämä osat, niin tätä ei periaatteessa tarvii olla tässä. Niin tämä näyttää vaan päämitat, niin voi sitten tarkistella vesileikkauksen jälkeen, niin on mitat oikein. Sitten mennään kattelee tuota runkoa. Eli tässä näkyy hitsausmerkinnät. Osaluettelo on täällä. Kaikki osat pitää olla lueteltu tänne, mitä tuossa on käytetty, on numeroitu osanumeroilla. Kaikki osanumerot näkyy täällä kuvassa. Päämitat näkyy, sitten näkyy hyllyjen kohdistusmitat. Sitten on täällä tämmönen kiinnikejuttu. Sitten näkyy vahvikepalat ja kaikki on niinku kohdistettu tähän kuvaan. On vähän hitsausmerkintöä. Pääasiassa tulee piste hitsaamalla kasaan. Aika epäselkeän näköinen kuva niinku lähtee kasaamaan tästä pelkästään tämmöisestä, mutta sitten kun katsoo vähän 3D-mallia, niin helpottaa aika paljon, kun näkee sen mallin, mihin kohtaan mikäkin osa tulee. Aika paljon selkeyttää sitä. En yhtään ihmettelisi, vaikka tulevaisuudessa tullaan, että tehdään kaikki nämä osat tehdään 3D-mallien perusteella. Tässä 3D-mallissa tosiaan liikkuu kaikki ovet. Et voi katella ihan tonne sisälle ja pyöritellä ihan miten päin vaan haluu. Ja näkyy kaikki saranat ja nää. Tässä ei nyt ruuveen näy tähän. Ei ruuveen laitettu. Mutta ei muuta. Mä kiitän teidän ajasta.